Tervetuloa, hyvät ihmiset ja vähän huonommatkin. Minä olen Jaakko Heinimäki, Kirkkaan kaupunki -median päätoimittaja ja juonnan tästä nyt seuraavan tunnin ajan keskustelua, joka liittyy tähän Luojan kiitos-tapahtumaan, joka tässä on tällä viikolla ollut. Tämän sysäyksenä on se, että tällä viikolla ollaan juhlittu sitä, että 500 vuotta sitten käynnistyi luterilainen reformaatio, kirkon uudistus. Sen yksi keskeisimpiä oivalluksia oli se, että me emme hyvien tekojemme takia kelpaa Jumalalle vaan armosta, mutta että kyllä niitä hyviä tekojakin tarvitaan, nimittäin me tarvitsemme niitä itsemme ja toistemme takia. Ja yksi semmoinen iso asia, jossa hyvän tekeminen tulee koko aika olennaisemmaksi ja olennaisemmaksi, liittyy ruokaan. Tällä samalla lavalla keskusteltiin tiistaina, ja siellä Risto Isomäki painokkaasti puhui siitä, että jos me ajattelemme, että elämä tällä planeetalla on jatkossa mahdollista, niin meidän on todella muutettava suhtautumisemme ruokaan ja ruoan tuotantoon ja kaikkeen sellaiseen. Me jatketaan tästä teemasta vähän tänään. Tänne tulee lisäkseni 5 ihmistä keskustelemaan. Ensimmäinen keskustelija on Martta. Kaisa Härmälä, tervetuloa. Marttojen ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin puhua tarpeeksi läheltä. Marttojen ikiaikaisiin taitoihin on kuulunut käyttää hyväksi edellisten päivien tähteitä. Tämä niin kuin ruokahävikki ja sen minimoiminen tai siitä irti pääseminen, ettei me heitettäisi syömäkelpoisia elintarvikkeita menemään. Tai multakin jää koko aika, mä löydän jääkaapista semmoisia juuston palasia, missä on 3-metrinen karva. Tämän tyyppinen niin kuin mikrokierrätys, että kierrätetään edellisten päivien ruokia, on yksi, siis Martta-toimintaan liittyy paljon muutakin, mutta kerro, mitä sinä olet viimeksi tehnyt jääkaapista löytyneistä jämistä? No, se oli varmaan tämmöinen etätyöpäivän pasta. Etätyöpäivän pasta? Niin. Nyt kuulemme reseptin. No, niin. Jääkaapista löytyi siis keitettyä makaronia ja ajattelin, että tälle nyt jotain pitäisi tehdä. Sieltä löytyi myös avattu purkki tämmöistä salsakastiketta. Sitten oli vähän sitä juustoa, parmesaania, ei ollut vielä karvoja päällä, niin käytin sitä. Sitten laitoin siihen tomaattia, mitäköhän siinä olisi muuta. Niin, tonnikalapurkki löytyi, sellainen pieni tonnikalapurkki. Ja näistä tuli oikein hyvä etäpäivän pasta. Okei, kiitoksia, etäpäivän pasta. Seuraava keskustelija on James Nicander, joka tunnetaan myös taiteilijan nimellä Musta Barbaari. Tervetuloa. James on räppäri ja entinen kehonrakentaja ja kasvissyöjä. Mites James, perustuuko sun ruokavalio estetiikkaan vai etiikkaan? Eli estetiikkaan siinä mielessä, että syötkö sä sen mukaan, millä tavalla saa hyvän näköisen kropan, vai sillä perusteella, tällä eettisellä perusteella, että mikä on oikein? No, tietenkin ensisijaisesti, mikä on eettisesti itselle oikein, puhtaasti syön. Mutta mä koen, että pääsääntöisesti se eettisyys tulee. Ja sitten tietenkin se sivutuote siinä on se estetiikka, että mä syön hyvännäköistä ruokaa, mikä on mun silmään siis hyvännäköistä. Niin kuin tässä mielessä myös, joo. Niin, ja sitten siinä tulee myöskin sivutuotteena se, että on ihan hyvin voiva, sanotaan näin, ulkoisesti ja sisäisesti. Hyvä, kiitos. Kiitos. Seuraavaksi lavalle astelee Johanna Tervo, joka on kirkon ulkomaanavun humanitaarisen avun asiantuntija. Tervetuloa. Johanna, mitä merkitystä maailman nälkää näkeville on sillä, mitä ja miten me täällä hyvinvoivassa Suomessa syömme? No, ihan ensinnä mulla tulee mieleen, että heille ei varmaan henkilökohtaisesti ole hirveästi mitään merkitystä, että heille on merkitystä sillä, mistä he saa seuraavan aterian. Mutta valinnoilla me voidaan vaikuttaa
ilmastonmuutokseen tai sen vähentämiseen. Me ollaan nähty nyt suuria myrskyjä, joiden uskotaan olevan myöskin ilmastonmuutoksesta johtuva, joka aiheuttaa katastrofeja ja nälkää. Ja samoin tämmöinen meidän valinnat, että jos ihmisten viljelysmaat muuttuu suuriksi plantaaseiksi ja siellä tehdään meille palmuöljyä tai ananasta banaaneja, niin sillä on vaikutusta. Onko ananas ja banaani no-no? Ei mun mielestä ole no-no, mutta kyllä ehkä jos valittisi suomalaisia marjoja, niin sitten voisi olla kaikki. Okei, hyvä. Kiitoksia. Seuraavaksi lavalle astuu Topi Kairenius, joka tulee ruokatrendien huipulta. Topi on nimittäin hyönteiskokki. Tervetuloa. Kiitos. Topi, hyönteiset hyväksyttiin juuri Suomessa. Siis Evira, elintarvikkeita valvova viranomainen, teki juuri päätöksen, että Suomessa voi myydä hyönteisiä elintarvikkeina. Ilmeisesti ensimmäistä ensi vuonna alkaen alkaa tämä hyönteisruoka oikein todenteolla lähtee käyntiin. Nyt hyönteiskokin arvio siitä, että missä vaiheessa rapujuhlat korvataan heinäsirkkakekkereillä. Mitäs me eletään nyt? 2017 loppuvuonna. Kyllä. Sanoin, että vuoteen 2022 mennessä suomalaiset omaksuu hirveän nopeasti erilaisia megatrendejä ja lähtee helposti mukaan ilmiöihin. Jos mietitään, että missä kasvissyönti ja veganismi oli muutama vuosi sitten, niin nyt ollaan aivan eri levelillä. Tasavallan presidentti ilmoittaa, että hänen ruokavalionsa on kasvispainotteinen ja sitä pidetään vaalivalttina. Me eletään tosi mielenkiintoisia hetkiä ja Suomessa tapahtuu nämä trendit todella äkkiä ja niistä jää herkästi pysyviä. Ja hyönteissyönti on semmoinen asia, jolle viranomaisetkin antaa nyt vihreätä valoa, niin siihen on helppo tarttua ja ottaa se sitten täydentämään kasvispohjaista ruokavaliota ja sitten samalla vähentää lihankulutusta. Hyvä, mutta siis 2022 kyllä. Heinäsirkkajuhlat, snapsilauluja ja tilliä ei tarvitse korvata. Vielä yksi tuoli vapaana, sen täyttää Jukka Vornanen, joka on kulttuurihistorioitsija, ruokahistorian tutkija. Tervetuloa. Sinä, Jukka, olet tutkinut suomalaisen kasvissyönnin historiaa. Miksi? Kerro meille, että nyt kun vietetään vähän tämmöistä reformaatiotilaisuutta tässä, että miksi ruokareformi on välttämätön? Varten otettavia syitä on monta, on terveydellisiä, eettisiä ja näitä ympäristösyitä, mutta mä tässä nyt nostasin nämä ympäristösyyt, että kun tällä hetkellä kuitenkin jo arvioiden mukaan niin koko planeetan maapinta-alasta kolmasosa on ruoantuotannon käytössä, niin on aika selvää, että sillä on aika suuret vaikutukset meidän ympäristöön, että mitä me sillä pinta-alalla tehdään ja kuinka paljon ruokaa me sieltä saadaan tuotettua, kun tässä aikaisemmin jo tuli esiin muun muassa se, että ei kaikille edelleenkään edes sitä ruokaa vielä riitä. Yksi niistä, siis Martti Lutherin suusta on lähtenyt paljon lauseita, joita siteerataan 500 vuotta myöhemminkin. Yksi Luther-sitaatti, joka kuulemma tuskin on aitoperäinen ja alkuperäinen Lutherin sitaatti, mutta se on siis tämä, että vaikka tietäisin, että huomenna tulee maailmanloppu, minä tänään istuttaisin omenapuun. Eli ajatus siitä, luotan huomiseen ja niin kuin elän tätä päivää niin kuin ikään kuin tulevaisuutta olisi, joka myös niin kuin voidaan tulkita niin, että eletään tänään ei suinkaan kuin viimeistä päivää, vaan huolehtien siitä, että tuleviakin päiviä tulee. Niin minkälaisia ajatuksia teille herättää tämä niin kuin siitä, että mitä meidän oikeasti pitää meidän syömiselle tehdä, että niin kuin sellaisia tekoja, joka tavallaan vastaa ikään kuin omenapuun istuttamista? No kyllä se on se kasvisten käytön lisääminen, että
ensinnäkin terveydellisistä syistä meidän kannattaisi lisätä syödä kasviksia, marjoja ja hedelmiä paljon enemmän ja sitten myös ympäristön kannalta. Et se on niinku sellainen yksinkertainen, jonka jokainen pystyy tekemään. Et jos kaikki meistä vähentäisi lihan käyttöä ja lisäisi kasvisten käyttöä, niin sillä tehtäisiin jo isoja tekoja. Ja se merkittävin lihaan liittyvä asia, jos jättää pois tämän kysymyksen nyt tässä yhteydessä, se ei ole siis merkityksetön kysymys, siis se, että onko ihmisillä oikeus käyttää eläimiä hyväkseen niin kuin ravintona, vaikka ne olisi heinäsirkkoja tai toukkia. Vegaanihan ei hyönteisiä syö, eikö niin, Topi? Se vähän riippuu vegaanin omista motiiveistakin, mutta ihan tällaiset puristisimmat vegaanit eivät käytä edes hunajaa, eikä esimerkiksi E120 lisäainetta, eli konniliinikirvasta saatua tällaista punaista väriainetta. Kamppaarissa on sitä, eikö niin? Kamppaarissa on sitä, ja joo, sitten monissa jogurteissa ja makeisissa ja tällaisissa. Et se on sitten ihan semmoinen vakaumuksellinen ja eettinen kysymys, jossa sivuutetaan myös se, että keskiverto länsimaalainen kuluttaja syö kaiken hedelmien ja vihannesteen ja suklaan ja viljojen seassa noin 450-800 grammaa hyönteisikappaleita jo nyt. Joo, ei mennä tähän. Tämäkin on, kuten sanottu, tämä on oikeasti myös merkityksellinen seikka, mutta olin tulossa näihin ympäristöön. Että on niin kuin kaksi asiaa, jotka liittyy lihansyöntiin, että toinen on tämä, että onko meillä oikeus esimerkiksi niin kuin tappaa eläviä olentoja syödäksemme niitä, mutta sitten on niin kuin lihan tuotantoon ihan liittyvät, siis se, että paljonko siihen käytetään vettä, paljonko me tuhoamme ympäristöä sillä, että me niin kuin tuotamme lihaa ihmisten ravinnoksi. Mitä te tästä ajattelette? Mä tuossa viime vuonna kirjoitin kirjaa lihansyöntiin liittyen erinäköisistä näkökulmista. Tätä ympäristöpuoltakin tuli tarkemmin tarkasteltua ja ehkä itsekin hahmotin vähän paremmin se, että on aika monisyinen kysymys ja myös lihalajeittain vaihtelee ne vaikutukset. Että naudanlihan osalta on kaikista suurin ilmastovaikutus, se on 3 kertaa suurempi kuin sianlihalla tai siipikarjanlihalla, mutta sitten taas toisaalta naudalle syötetään sitten sellaista rehua, mitä ihminen ei pystyisi suoraan käyttämään ravinnokseen, eli niin kuin nurmirehua. Kun taas sitten näille hiukan ilmastoystävällisimmille lihalaaduille, niin sitten syötetään taas rehuuksi sellaista kamaa, mitä ihminen voisi periaatteessa syödä suoraan itse. Että soijaa tai kotimaisia viljoja. Puolet kotimaisesta viljasadosta syötetään eläimille rehuksi itse asiassa. Okei, Kaisa. Niin sitten tässä nautojen kasvattamisessa on myös se, että Suomessahan ei viljaa pystytä kasvattamaan kuin täällä etelässä. Eli meillä on alueita, joissa kasvaa vaan se nurmi. Ja silloin sitten voidaan käyttää sitä nurmea kuitenkin niin kuin maidon tuotantoon ja lihan tuotantoon. Että tämä on niin kuin hirveän monimutkainen asia. Ja samalla tavalla tuolla Keski-Euroopassahan alppiniittyjä käytetään juuri sen takia, koska eihän siellä pysty viljaa viljelemään. Tämä oli mielenkiintoinen huomio tämä, että kasvispainotteinen ateria voi olla vaalivaltti presidentinvaaleissa. Mä en ole tullut ajatelleeksi. Tässä on niin kuin monet asiat on tapahtunut kauhean nopeasti. Mä luulen, että vähän samantapainen on se, että kun miettii, että kuinka yleistä tupakointi oli vielä niin kuin aika vähän aikaa sitten, tai ajatus siitä, että ravintolassa ei saisi polttaa tupakkia sisällä, niin ei siitä ole kovin kauaa, kun se tuntui todella omituiselta ajatukselta. Tai kun mä, joka olen siis viettänyt lapsuuteni 60- ja 70-luvulla, kun mä katson vanhoja valokuvia, ihan niin kuin semmoisesta, no silloin ei otettu valokuvia ihan tavallisesta kotielämästä, mutta kyllä nyt jotain, ihan vaan vaikka joulun viettoa. Niin tupakkiahan siellä niin kuin poltettiin ihan ruokapöydässä tai olohuoneen, ja se oli niin kuin se kuului, kodin kalustukseen kuului tuhkakuppi, vaikkei olisi ollut yhtään tupakoitsijaa siinä perheessä, niin tuhkakuppi oli kyllä, kuului kodin kalusteisiin, koska jos tuli, ja vieras tupakat.
Että jos tulee joku kylään, joku tupakoitsija, niin se voi sitten poltella. Ja nyt sellaista pidettäisiin aikaa, tai että jos me nyt vedettäisiin röökiä tässä keskustellessamme, niin se olisi todella jotenkin raju veto. Ollaanko me tulossa niin kuin sitä kohti, että sellainen niin kuin sumeilematon lihansyönti on kohtapuoliin niin kuin yhtä tavallaan niin kuin paheksuttua kuin tuommoinen niin kuin suruton röökaaminen? Mitä Johanna? No, mä sanon omasta kokemuksesta kerron, kun on sekasyöjä, niin en mä nyt ihan tunne, että me vielä siellä ollaan, mutta kyllä mulla on paljon kasvissyöjä ystäviä, jotka mulle siitä huomauttelevat. Eli jonkun verran ehkä ollaan jo siellä, mutta mä en tiedä sitten, mitä muut ajattelee, että onko se tulos ehkä. Toi on mun mielestä jännittävä ja aivan niin kuin ihan uskottava vertaus, että kyllä liha saattaa olla uusi tupakka. Mutta se tulee viemään jonkun verran aikaa. Me ollaan niin juurruttu. Sanotaan, että minkälainen oli suomalaisten ruokavalio 60-luvulla ja minkälainen se on nyt, että miten se liha on korvautunut. Se on ihan päälaelleen se, että miten lihaa tarjoillaan. Ja minäkin vaikka edistän tuota hyönteisasiaa, niin olen ihan täysin sekasyöjä ja koen, että on helpompi vaikuttaa näihin asioihin niin kuin nimenomaan puuttumalla siihen ruokahävikkiin. Ja mä monesti syön kaverilautasetkin tyhjäksi ravintoloissa. Ja varsinkin omat lapset ei aina jaksa syödä ruokaa loppuun, niin mä syön ne. Ja sillä tavalla sitten vaikutan siihen omaan jalanjälkeeni. Ja kyllä Suomessa syödään liikaa kaikkiin ravitsemussuosituksiin ja muihin nähden. Meillä menee yli 70 kiloa lihaa vuodessa. Ja tavoitteena on ei lopettaa lihan käyttöä, vaan nimenomaan pudottaa se sinne ravitsemussuositusten tasolle, että se olisi jotenkin järkevää. Ja hyönteisproteiinin tuominen meidän ruokaympyrään on yksi, se tulee olemaan yksi aika merkittävä osa siitä, koska ne on kaikki ruokaisia, niitä varten ei tarvitse kasvattaa erikseen rehua. Jos me pystytään kasvattamaan hyönteisiä pelkästään muun maatalouden sivuvirralla, niin se on nolla se jälki, joka niistä jää. Ne tarvii vähän energiaa ja vähän vettä, ei laidunmaata, ei viljelysmaata. Miten Jukka, koska me aloimme syödä lihaa oikein kaksin käsin? No jos mietitään nykyistä Suomen aluetta, niin se on ehkä mennyt aika vuoristorataa sinänsä. Et silloin kun jääkauden jälkeen tänne on ensimmäiset meidän isät ja äidit tullut, niin eihän täällä ollut hirveästi, tai se on ollut pakko metsästää, koska et sä sillä niinku pelkällä keräilyllä niin ole pystynyt kasvattaa sitä sun yhteisöä. Kyllä se on sitä lihansyöntiä vaatinut. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun maanviljely alkoi, niin itse varsinkin köyhien suomalaisten keskuudessa ja maaseudulla, niin se meni tosi viljapitoiseksi. Ja lihansyönti oli aika harvinaista. Ja sitten vasta oikeastaan tuolta 1800-luvun lopulla ensin ja sitten erityisesti toisen maailmansodan jälkeen, niin se on kasvanut. Et siis viimeisen 60 vuoden aikana meillä on kaksinkertaistunut se kokonaislihankulutus Suomessa. Et se, mikä itse viime vuonna oli 81 kiloa, niin se oli puolet pienempi sotavuosien jälkeen. Joo. James, sä ryhdyit kasvissyöjäksi ihan kokonaan kasvissyöjäksi joitakin vuosia sitten, eikö niin? Niin, kaksi vuotta sitten. Kaksi vuotta sitten. Mikä on ollut kaikkein vaikeinta? Mä kehtaan väittää se, että nyt esiintyvänä taiteilijana, niin ehkä tien päältä se ruoan saaminen, niin se on vaikeinta. Ja vielä sellaista ruokaa, mikä oikeasti on kunnollista kasvisruokaa, niin sen löytäminen on tosi hankalaa. Okei. Okay. Entäs sitten niin päin, että mitä liharuokaa sulla on ikävä? Mistä lihasta luopuminen on ollut vaikeinta? Kai mulle tulee sellaiset niin tosi nostalgiset muistot, kun mä vierailen esimerkiksi tätini luona ja hän on tehnyt jotain lihapataa, jonka haju ja tuoksu mä muistan siis lapsuudesta asti, niin silloin mulle herää semmoinen, että au, että tää on ollut osa mua ja tulee semmoinen ehkä niin kuin se pieni semmoinen kaipuu, että vois vaan niin kuin, tai se on selkeästi muisto, se on selkeästi mulle muisto, vaan ne
ehkä enemmän sellainen hetki tai sellainen, että me ollaan jaettu ruokapöydässä, no ruokapöydät ja hetket niin kuin perheen kanssa, ja siinä vahvasti on se lihakulttuuri tullut esille, niin mulla on ikävä semmoisia hetkiä. Nyt kun mä menen sinne, niin ei mua hirveästi palvella siinä ruokamielessä, että mä syön vaan salattia, mitä ne on tehnyt siinä. Et näin se toimii meidän taloudessa. Sä jäät niin ulkopuoliseksi. Mä jään vähän ulkopuoliseksi. Mun pitäisi tuoda omat linssikeitot ja tollaset jutut sinne. Niin. Sä toit esiin ihan tosi tärkeän ruokaan liittyvän jutun, että kysymys ei ole niin kuin tai on se nyt ollenkaan, mutta kyse ei ole niinkään siitä, että mitä siinä lautasella on, vaan myös niin kuin se, että mikä on se tapa, jolla ruoka yhdistää meidät toisiimme, mikä on se sellainen niin kuin aterioinnin, mikä on sen ruoan kulttuurinen juttu, millä tavalla ruoka yhdistää ja erottaa meitä. Kuinka paljon Martta-meiningissä kiinnitetään tähän puoleen huomiota? No, mehän kiinnitetään todella paljon, että suurin osa meidän tästä kotitalousneuvonnasta liittyy ruokaan ja ravitsemukseen, ja meillä pidetään ruokakursseja, jossa tehdään ruokaa yhdessä, erilaisia ruokia opetellaan ja sitten syödään yhdessä se vielä. Ja kaikissa Martta-tapaamisissahan on ainakin nyt kahvia ja jotain tämmöistä, että se on olennainen osa. Ja sitten puhumme paljon siitä, että esimerkiksi perheissä ja että kannattaisi syödä yhdessä, koska se on se liima, joka pitää sen perheen koossa. Kun kokoonnutaan yhteiseen pöytään, on se sitten aamupala tai iltapala tai päivällinen, että mikä millekin perheelle sopii, mutta että siitä on paljon tutkimuksia, että semmoiset perheet ja perheen lapset voi paremmin, jossa syödään yhdessä. Jukka. No, mä voisin tuohon ehkä yhteisöllisyyteen heittää vaan sellaisen pikku anekdootin tai muuta, että kasvissyönnin historia on siis ylipäätään menee paljon pidemmälle kuin mitä me ajatellaan, tämmöinen aatteellinen kasvissyönti, että ainakin vähintään 1800-luvulla, mutta vielä varhemmaksikin, niin 1800-luvulla Briteissä ensimmäisiä kasvissyöjiä, niin niitä syytettiin epäisänmaallisiksi, koska siinä silloin kehittyvässä vahvassa imperiumissa niin paahtopaisti oli niin kuin keskeinen osa sitä niiden kansallisidentiteettiä. Niin jos sä et syönyt sitä ja kieltäydyt, niin se oli niin kuin maanpetturuutta suurin piirtein. Että näin vahvoin niin kuin symboliarvoin ruoallakin siis voi olla. Ja se on siis hirveän henkilökohtainen juttu, mitä me oikein tähän meidän koneistoon pistetään sisään. Ja sen takia tässä ruokakeskustelussa välillä syntyy aika vahvoikin tunteet ja vastakkainasettelut. Tämä on siis harvasta asiasta nousee niin intohimoinen keskustelu vaikka sosiaalisessa mediassa kuin ruuasta ja ravitsemuksesta ja ihan niin kuin alkaen siitä, että mikä on niin kuin minkä syöminen on oikein, niin kuin kovat vai pehmeät rasvat tai viljaa vai ei viljaa ja kaikki tämä, mut ai että epäisänmaallista oli niin kuin kasvissyönti. Mutta siis sanoit, että tämmöinen aatteellisen kasvissyönnin taustat menee vieläkin pitemmälle. Joo, siis vanhin länsimainen säilynyt lihansyönnin kritiikki on toiselta vuosisadalta ajanlaskuajan jälkeen, siis alun jälkeen filosofi Plutarkoksen tämmöinen essee lihansyönnistä. Ja sieltä se oikeastaan koko ajan kulkenut sitten eurooppalaisen ruokakulttuurin marginaaleissa. Ja itse asiassa tässä, kun nyt ollaan kirkon tapahtumassa, niin myös monissa tämmöisissä kristillisissä, ei valtavirran, mutta niin kuin vähän sivussa olleissa liikkeissä, niin on kasvissyöntikin kuulunut niihin, mikä on ihan mielenkiintoinen sillä lailla, mikä ehkä tänä päivänä, no okei, adventistit monet välttää lihan syömistä ja näin, mutta siinä on ollut myös jonkinlainen uskonnollinenkin aspekti ja näin, mutta kyllä se menee pitkälle, mutta tämä vegetarismi sanana esimerkiksi, niin se on tuolta 1840-luvulta Englannista sitten. Joo. Millä Plutarkos perusteli kasvissyönnin? No, se oli erityisesti niin kuin eettinen näkökulma, jonkin verran myös terveydellinen, että sitäkin keskustelua käytiin antiikissa jo, mutta erityisesti eettinen, että se sellainen keskeinen Plutarkoksen kysymys oli se, että voiko ateria olla hyvä ja arvokas, jos sen valmistaminen on vaatinut toisen elävän olennon tappamisen. Miten James toi bodaaminen ja kasvissyönti sopii toisiinsa? Mistä tulee protskut? Mä tein silloin kun mä ryhdyin kasvissyöjäksi, aloin tekemään tietoisesti tai ei sellaista ihmiskoetta. Mä olin puoli vuotta treenaamatta ja puoli vuotta
ennen kuin aloin treenaa, niin siis mä olin puoli vuotta kokonaan treenattu ilman lihaa ja sitten mä aloin uudestaan rakentaa sitä. Ja mä en mitannut ollenkaan mitään proteiineja tai mitään hiilareita tai muuta. Mä vaan söin niin kuin mun silmä näkee, että tää nyt on ravinnerikasta mulle. Ja mä söin varmaan kahdessa. Mä olin silloin 72-kiloinen tyyppi. Ja mä sain aika hyvin nostettua ikään kuin sitä massaa ja lihasmassaa 2 kuukauden sisään, niin mä aloin olemaan jo vähän samalla tavalla kuin minä olin huippuvuosina kilpaileva fitness-tyyppi, niin se tuli 2 kuukaudessa. Et se on niin kuin erittäin mahdollista ja siinä on myöskin ehkä jopa paremmat vaikutukset myös. Millä lailla paremmat? No niin, terveydellisesti täysin ja kuinka henkisesti myöskin se vaikutus, mikä siinä on kasvisruuassa. Et mulla on koko ajan erittäin semmoinen kevyt ja energinen, semmoinen latautunut olo. Se ero siinä, kun mä oon syönyt liharuokia näin, niin mulla tulee aina sellainen fiilis, että nyt mä tarvin tämän ruokailun jälkeen ruokalevon. Mun pitää niin kuin rauhoittua, antaa ruoan laskea. Mä en ole kokenut sitä nyt vähän aikaa. Että mä pystyn tekemään, mä pystyn aktivoitumaan. Se on enemmän sellainen energialähde kuin, että se väsyttää sua. Risto Isomäki tosiaan tiistaina täällä näissä samoissa kekkereissä niin kuin aika tolleen niin kuin jyhkeästi ilmoitti, että se on niin kuin kasvissyönti tai ei mitään. Että tämä meidän maapallomme ei kestä meidän lihansyöntiämme. Mitä ajatuksia tämä teissä herättää? No näin se varmaan on, varsinkin jos niissä maanosissa, jossa on ehkä kaikkein kuitenkin voimakkain väestön kasvu ja ei vielä ole niin paljon syödä sitä lihaa, niin jos ne tulee sen saman polun, mikä me ollaan kuljettu, niin ei tämä planeetta sitä varmastikaan kestä. Joten sen takia olisi ihan hyvä, että tavallaan olisi niitä muita polkuja ja että me myös länsimaissa sitten kyettäisiin vähentämään sitä meidän omaa kulutustamme. Että kyllähän se on ja pelkästään niin kuin se luonnonvarojen käytön näkökulmasta, että jos niin kuin yhden sianlihokilon tuottaminen vaatii 4 kiloa rehua, josta niin kuin sian tapauksessa suuri osa on sellaista, mitä voitaisiin ehkä käyttää suoraankin ihmisravinnoksi, niin ei se tehokkuus, se hyötysuhde on hirveän hyvä. Ja silloin tavallaan tulee kysymys siitä, että voitaisiko me meidän ruoantuotannolla, meidän koneistolla ruokkii isompi joukko ihmisiä, jos me ei syötettäisi osaa siitä kasvisruuasta ensi eläimille. Mutta entä jos se sika maistuu paremmalta, se kilo sikaa maistuu paremmalta kuin 4 kiloa rehua? Se on ehkä se ydinkysymys ja se onkin kieltämättä ehkä sitten jokaiselle myös jossain määrin se henkilökohtainen kysymys. Myös toki kasvatuskysymys ja muuta, että mihin me ollaan totuttu. Mm. Ja se on ehkä se asia, mikä alkaa sitten pikkuhiljaa myös muuttua mahdollisesti. Se on just se problemaattinen asia siinä, että just täällä vaurastuvissa kansakunnissa, jossa aletaan... tai kehittyvissä maissa, missä aletaan vaurastua, niin siellä halutaan sitten omaksua semmoinen länsimaista opittu kulutustapa. Ja sitten samaan aikaan täällä länsimaissa mietitään, että hetkinen, vuonna 2050 9 miljardia ihmistä täällä. Ruoka ehkä riittää, jos se jaettaisi koko maapallon väestölle, mutta kun se menee vain tietyille kansoille ja näin edespäin, niin silloin se ei tule riittämään missään tapauksessa. Sitten pitää alkaa niin kuin täällä miettiä ratkaisuja, että kuinka me voidaan vähentää sitä samaan aikaan, kun muualla halutaan syödä, no tuolla toi siipiveikot, että muualla halutaan myös syödä sitten nuggetteja ja burgereita ja näin edespäin, että se on just se ongelmallinen tilanne. Mutta toisaalta myös on sanottu, että koko maapallo saisi riittävä, tai ihmiset riittävästi ruokaa, jos me saataisiin ruokahävikki kuriin. Eli sitä menee niin paljon jo siellä alkutuotannossa, kuljetuksissa, säilytyksissä, sitten meidän tässä ruokaketjussa kotona. Eli jos me saataisiin se kuriin, niin meillä niin kuin aika suuri osa tästä ruoantuotannon ongelmista niin saataisiin vähenemään. Et tietysti ilmastonmuutos on sitten eri juttu, mutta se, että ruokaa olisi riittävästi. Et siinä olisi hyvin paljon tekemistä. Johanna, miten tämä poitsi siitä, että kysymys on tämän lihan syömisen kannalta
niin kuin ennen kaikkea niin kuin niissä kehittyvissä maissa, että jos siellä omaksutaan samanlainen lihansyönti kuin mitä meillä on nyt, niin miten me sitten pärjäämme? Mitä tämä tarkoittaa tuommoisen niin kuin humanitaarisen avun kannalta? Niin. Mä mietin nyt niitä maita, missä mä liikun Kaakkois-Aasiassa, jossa itse asiassa syödään paljon enemmän kasviksia kuin meillä. Kyllä toki lihakin, että mun on vähän ehkä hankala visioida sitä, että he haluaisivat ruveta syömään niin kuin samalla tavalla kuin me, kun heidän oma ruokakulttuurinsa on jo rikas ja hyvä. Sitten taas toisaalta mä olin vähän aikaa sitten Etelä-Sudanissa, missä kasvissyönti, tämmöiset maat on ensinnäkin yksi se syy, minkä takia mä oon sekasyöjä, koska jokaisella aterialla on lihaa. Ja kun mä menen jonnekin, niin mulle aina tarjotaan parasta, mitä heillä on. Eli siitä on aika mahdotonta kieltäytyä. Mutta myöskin, että se on se heidän kulttuurinsa. Ihmiset elää karjan kasvatuksella. Siellä syödään jo paljon silloin, kun heillä on pääsy ruoan äärelle. Ja mä niin kuin vaan mietin, että oikeasti haluaako kaikki ihmiset maailmassa syödä hampurilaisia ja pizzaa? Ehkä kyllä, enemmässä määrin, mutta siellä on tullut niin paljon kaikkea muuta hienoa, että mä en oikein näe tätä tämmöisenä ongelmana. Pizzahan ei välttämättä ole liharuoka, siis klassinen, maailman ensimmäinen pizza on se pizza margherita, joka on niin simppeli, että siinä ei ole mitään muuta kuin se pizzapohja ja hyvää mozzarella-juustoa, hyvää tomaattia ja pikkusen basilikaa ja siinä se. Mutta itse asiassa pizza on, tämä lähtee liikkeelle tuosta niin kuin ensimmäisestä kysymyksestä, jonka esitin Kaisalle, tää, niin kuin, että miten käytetään edellisiä tähteitä. Tämä on minusta sillä lailla kiinnostavaa, että oikeastaan kaikkialla maailmassa tunnetaan tämmöinen joku niin kuin, ikään kuin oman kulttuurin pyttipannu, joka on siis sellainen kauhean monien tykkäämä ruoka, joka itse asiassa on tehty niin, että otetaan mitä on jäänyt tähteitä ja niistä ne sitten käytetään uudella tavalla. Siis pizza Etelä-Italiassa on just tätä tämmöistä Martta-taitoa, että otetaan mitä on jäänyt edellisiltä päiviltä ja tehdään siitä pizza. Tai meidän pyttipannu on juuri tämmöinen espanjalainen paella on ihan niin kuin, ja näitä on vaikka kuinka paljon. Näitä tämmöisiä ruokia, joista keittiöammattilaiset käyttää nimeä joukkohauta. Että sinne laitetaan kaikki, mikä on tullut tavallaan jo niin kuin ensimmäisen tiensä päähän. Mä vielä ajattelen, niin kun mä jatkan tuosta äskeisestä aiheesta. Mä mietin tätä suomalaista ruokaa, että mä ymmärrän, kun meillä on niin pitkä talvi ja vähän kasviksia, niin ehkä tämäkin on edesauttanut sitä, että me syödään sit lihaa, jota ehkä saadaan helpomminkin talvella. Niin just, jos olisi köyhissä maissa ja maissa, missä mä työni puolesta liikun, niin on yleensä aika paljon lämpimämpää ja siellä on saatavilla kasviksia ja vihanneksia ympäri vuoden. Et sit ongelma, ja nälkään liittyvät ongelmat on sit sellaisia, että ihmiset ei pysty viljelemään. Mut siellä mä tykkään, että näissä maissa syödään enemmän kasviksia ja hedelmiä. Et vaikka liha onkin osa, niin ehkä me katsotaan tätä vähän niin Suomen perspektiivistä. Että kaikki muutkin haluaisi syödä samalla tavalla paljon lihaa niin kuin me tehdään. Jukka? Se voi olla osin noin, ja siis toivotaan toki, ettei. Ja siis Suomessa esimerkiksi 181 kiloa, niin eihän me olla mitään Euroopan tai länsimaiden huippumaita. Et monessa maassa syödään yli 100 kiloa pitkälti. Mutta toisaalta on niin, että esimerkiksi nyt Kiina ja Intia, mitä nyt ehkä kaikista eniten seurataan, niin kyllä niissä molemmissa on tapahtunut se, että se lihansyönti lisääntyy. Ja siellä on niin isot väestömassat, että jos se lisääntyy merkittävästi, niin kyllä se on tosi iso kysymys ja iso ongelma. Ja että Intiassa on aika pitkä jo ehkä niinku pitkälti yli 100 vuotta käyty vähän semmoista sisäistä kulttuurista keskustelua ja kamppailua siitä, että onko se lihansyönti siellä
ok ja missä niin kuin rooleissa ja niin kuin tälleen. Et itse asiassa tässä niin kuin muutamia vuosia sitten oli hyvä esimerkki tai huono esimerkki sikäli, että jollain yliopistokampuksella Intiassa niin opiskelijat halusivat järjestää grillijuhlat, missä oli sit lihaa tarjolla ja tälleen. Ja siellä niin kuin hindu-fundamentalistit teki sit iskun sinne grillijuhliin, koska ne oli sillä että tämä on ihan no-no, eikä kuulu niin kuin meidän kulttuuri ollenkaan. Että kyllä siellä niinku koko ajan sitä keskustelua käydään ja sitten mä en tiedä, ehkä Topi tietää tästä paremmin, mutta mä oon ymmärtänyt, että on myös sen verran, jonkin verran semmoisia maita, missä esimerkiksi hyönteissyönti on kuulunut perinteisesti ruokavalioon, mutta sen asema on pienentynyt ja sitä on korvattu sitten enemmän niinku lihalla esimerkiksi. Tällainen käsitys mulla on. Joo, se on justiinsa menee päinvastoin kuin sitten nyt Pohjois-Amerikassa ja Euroopassa, jossa sitten etsitään näitä lihan korvikkeita ja sitten hyönteiset on havaittu, että jopa niin kuin YK on maa- ja metsätalous tai ruoka- ja maatalousjärjestö FAO julkaisi raportin jo 2013, että länsimaiden tulee hyödyntää hyönteisiä elintarviketeollisuudessa. Ja ne on sellaisia todella vahvasti kulttuurisidonnaisia asioita, että on maailmankolkkia Kaakkois-Aasiassa, Afrikan maissa, varsinkin eteläisen Afrikan maissa ja sitten latinalaisessa Amerikassa, jossa käytetään paljon hyönteisiä, niitä osataan käyttää tosi luovasti ja ne on siellä täydentämässä sitä kasvispohjaista ruokavaliota, jolloin saadaan niin kuin ihan tällainen täydellinen ruokaympyrä sitten kuitenkin siitä. Ja tuo on hirveän mielenkiintoinen seikka, minkä mä oon itse havainnut tässä 3 vuoden operatiivisen hyönteiskokkitoiminnan aikana, kun mä oon käynyt Virossa ja Ruotsissa ja Saksassa Suomen lisäksi puhumassa hyönteisistä ja syöttämässä ihmisille hyönteisiä, niin suomalaisten vastaanottavuus on aivan eri luokkaa. Kaikki, mä oon ennen pitänyt, että meillä on hyvin samanlainen ruokakulttuuri näiden mainittujen maiden kanssa, mutta siellä ei käsitetä vielä ollenkaan, että mikä tämä juttu on. Ehkä ymmärretään, on kuultu, että on tulevaisuuden ruokaa ja näin, mutta Suomessa se on oikeasti jo tämän päivän ruokaa. Meillä on kuitenkin farmareita löytyy, tuolla ruohonjuuressakin on hyönteistuotteita kaupan. Vaikkei niitä vielä saa myydäkään. No nyt me ollaan vähän semmoisella villilännen sektorilla, että toistaiseksi kun Eviralle on annettu lupa tulkita tätä asetusta ja se tulee ihan niin kuin virallisesti voimaan vasta vuoden alusta, niin nyt on vähän odotellaan, että mitä hyönteiselintarvikkeita tulee kauppaan, jotta niistä voidaan sitten tehdä se lista myöhemmin. Niitä kuivattuja sirkkoja sisältäviä purkkejahan on myyty keittiösomisteena. Just näin. Ja silloin, jossa lukee, että tätä ei saa syödä. Kyllä. Ja joo, se, että ihmiset ostaa somisteita syödäkseen niitä, niin siinä vaiheessa viranomaiset ajattelevat hetkinen, että tässä on nyt tapahtumassa jotain, tässä on uusi teollisuuden ala ja tälle on saatava ihan normaali valvonnan piiriin, niin kuin muukin ruoka. Niin, mutta sä olit sanomassa, että suomalaiset on vastaanottavaisempia. Joo, kuin ruotsalaiset tai saksalaiset. Kyllä. Ja mä luulen, mä oon keskustellut ihmisten kanssa ja itsekseni pähkäillyt, että mistä tää voi johtua. Niin mä luulen, että meillä ei ole niin voimakasta semmoista niin kuin perinneruokakulttuuria, mikä on sitten taas esimerkiksi Euroopan maissa, Ranskassa, Italiassa, Baltian maissa kussakin on omanlaisensa todella voimakkaat ruokakulttuurit, niin suomalaiset on, no puhutaan viimeisimmistä vuosikymmenistä, me omaksutaan tosi helposti, mitä tulee muualta. Et jos mietitään, mikä on meidän semmoinen perinneruoka, niin se on ehkä lihapullat tai just se pizza. Ja mikä oli vaikka sushin tilanne 20 vuotta sitten, ihmeteltiin, että minkä takia pitää syödä jotain raakaa kalaa, tulee joku ruokalaji, joka tulee toiselta puolelta maapalloa, että miksi meidän pitäisi opetella syömään tällaista. Ja nyt sitä saa jokaiselta, melkein ABC-noutopöydästäkin saa susia. Nämä menee hirveän nopeasti eteenpäin ja suomalaiset omaksuu asioita. Mä näen aika valoisana ainakin pohjoismaisen tulevaisuuden, niin kuin tämän, tällaisen niin sanotun, ei ehkä veganisaation, mutta tällaisen, jos aletaan niin kuin fleksaamaan ja ylipäänsä löytämään uusia tapoja syödä. Otetaanpa yleisölle pieni tämmöinen niin kuin kädennostokysymys. Kuinka moni teistä on syönyt hyönteisiä? Muutamia löytyy, joo. Silloin kun mä olin pieni poika, niin naapurissa asui yksi Esko, jolla oli omituisia tapoja. Esko teki
vihdan, saunavihdan katajasta silloin, kun piti oikein kunnon vihtomiset saada. Ja tiedän kertoa, että katajavihdasta tulee aika hyvä tuoksu muuten löylyhuoneeseen. Se oli siis semmoinen taloyhtiön yhteisellä saunavuorolla. Mutta se myös oli ruokatottumuksiltaan edellä aikaansa. Esko nimittäin toisinaan, en tiedä halusko se vaan tehdä pikkupoikiin vaikutuksen, mutta se kieritteli siis kastematoja vehnäjauhoissa ja paistovoissa pannulla ja antoi meidänkin maistaa. Nehän oli itse asiassa ihan tosi hyviä. Joo, onhan ne. Olen itsekin joskus kokeillut, kun on just niin kuin nilviäisiä ja muita. No jos mietitään, että miten hyönteistalous jakautuu, niin mehän voidaan ruokkia meidän muita tuotantoeläimiä niillä, just vaikka korvata siipikarjan rehusilla. Tällä hetkellä meidän kannat syö soijaa, joka kasvatetaan Etelä-Amerikassa. Siellä lannataan sademetsiä, että saadaan kasvatettua soijaa, ja se tuodaan sitten tänne meidän kanoille, kun ne voisi syödä sitten Kouvolassa kasvatettuja sirkkoja. Ja sitten toinen sektori on se, niin kuin tällaiset einekset, lihapullat, nakit. Me ollaan jauhelihakansaa. Kaikki, mitä voi tehdä jauhelihasta, voi tehdä myös kasvispohjaisesti ja hyönteispohjaisesti. Ja sitten on se pieni viipale siellä, semmoinen gastronominen sektori, missä mä itse viihdyn tosi paljon ja tykkään käyttää just villejä hyönteisiä ja poimin itse villejä hyönteisiä ja saan sieltä niinku aivan semmoisia omintakeisia makuja, mitä ei saa mistään muusta ruuasta. Että joku kekomuurahaiset tai villit heinäsirkat tai kuhnurin toukat, niin niissä on omia makuja, millä saa ihan uudenlaisia juttuja. Miten keittiöön poimitaan kuhnuritoukkia? Se on osa tavallista mehiläisen hoitoa. Eli jos tuntee mehiläistarhaajia, niin kannattaa kesäkuussa olla yhteydessä heihin, niin he ottaa talteen. Onko niissä hunajainen soundi? On. Siinä on ne toukat nauttivat kasvaakseen semmoista hunajan esiastetta, eli ruokamettä, ja sitten maitohappo käynyttä siitepölyä, niin siinä on tosi veikeä tuoksu ja maku. Se on hirveän miellyttävä, semmoinen maissinen ja vähän aavistuksen hapan. Joo, kiinnostavaa. Onko niin, että tämän hyönteissyönnin tulevaisuus on juuri pikemminkin siinä, että ne hyönteiset jauhetaan joksikin niin kuin lihapulla taikinan jatkeeksi? Joo, mä luulen, että ainakin se portti sinne hyönteisravintoon tulee liittymään nimenomaan tällaiseen pulkkieinekseen. Ja jos katsotaan, että millä tolalla Hollannissa ja Belgiassa ja Sveitsissä, jossa jo hyönteisiä on marketeissa, että mitä siellä myydään, niin ne on just niitä burgeripihvejä ja nagettia ja suklaapatukkaa ja sipsiä ja näin edespäin. Joo, Jukka. Joo, siis se on varmaan just noin. Se on mielenkiintoinen tavallaan ruokakulttuurisesti sinänsä, että miksi ne hyönteiset, jos nyt vaikka heinäsirkkaa miettii, niin miksi se tuntuu meistä niin vieraalta? Koska jos miettii vaikka pikkusten paistettujen muikkujen syömistä, niin ne syödään ruotoineen ja kaikkineen, ja se on ihan normaali juttu Suomessa, tai katkaravut tai muuta, mutta sitten kun mennään siihen heinäsirkkaan, niin sit siinä on niinku se kynnys, ja se on tosi kiinnostava juttu, ja jotkut menee sen yli nopeammin ja näin, ja joillain se vaatii vähän enemmän aikaa, mutta et ehkä just toi rehupuoli ja sitten noin niinku einekset niin voi olla se, missä se volyymi kasvaa todella paljon vielä nopeammin. Onko siinä semmoinen jonkinlainen rasistinen tai kulttuurisen ylemmyyden klangi, että tätä hyönteissyöntiä on pidetty niin kuin villi-ihmisten hommana? On siinä pikkusen sellainen, että kyllä se tuolla niin kuin varhempina vuosikymmeninä tai muuta näkyy tavallaan siinä asenteissa, mutta myös se, että ehkä vaikka nyt me ollaan valmiita uusiin juttuihin, niin perinteisesti suomalainen kansan ruokakulttuuri on ollut hyvin konservatiivista itse asiassa, että nälkävuosina, kun koitettiin korvikeravintoja uusia ruoanlähteitä esittää ihmisille, niin ne ei oikein mennyt läpi. Länsi-Suomessa ei sieniä suostuttu syömään ja siis tälleen, että se on ollut hyvin hidasta se muutos, mutta ne hyönteistä ei ole vaan oikein kuulunut tähän niin kuin eurooppalaiseen eikä pohjoismaiseen ruokakulttuuriin perinteisesti. Niin, mutta toisaalta ei etanatkaan ole, ja silti nyt sä voit mennä niin kuin mihin tahansa hienoon klassista niin kuin eurooppalaista gurmeita tarjoilevaan ravintolaan, niin sulla on niin kuin helppo saada etanapannu eteesi. Et ei se ole niin kuin mikään sellainen juttu, etteikö sitä oppia voisi. Eiköhän se
ranskalaisethan syö kaikilla, juuri etanat on tullut sieltä ja sammakoreidet, ja he käyttävät edelleen paljon sisäelimiä. Ymmärtääkseni se on tullut siitä, että heillä oli silloin, kansalla oli nälkä ja he söivät kaikkea, mitä saivat, ja se on jäänyt heidän kulttuuriin. Meiltähän on hävinnyt aika paljon esimerkiksi sisäelinten syöminen, joka on aikaisemmin ollut ihan, että kaikki mitä eläimistä on saatu, on niin käytetty hyväksi. Joo, eli elintason niin kuin nousemisen myötä myös häviää tämmöisiä, mitä on ennen käytetty. Joo, se on jännä. Luulisi, että jos ajatellaan niin, että on eettisesti pystytään, että jos pystytään eettisesti perustelemaan se, että tapetaan elävä olento ravinnoksi, niin eikö sitten, jos nyt tehdään niin raju interventio, että tapetaan joku, niin eikö sitten ole kuitenkin eettisesti oikein, että syödään siitä nyt kaikki, eikä vaan niin, että otetaan sisäfile ja suhtaudutaan muuhun teurasjätteenä, jota ei sitten syödä. Ja näinhän se pitäisi olla, ja kyllähän meillä tietysti nyt onneksi varmasti niin kuin makkaroihin ja tämmöisiin käytetään sit semmoista, mitä me ei kaupasta haluta ostaa. Joo, mutta sitä kauhistellaan, että niin. Siellä on teurasjätettä. No joo, mutta niistähän sehän perinteisesti makkara tehdään teurasjätteestä, se, että sehän on aika hassua, että meillä niin kuin makkaran pitäisi muistuttaa lihaa. Eli silloinhan sen makukaan ei ole mutta makkara. Mutta nythän meillä kasvisruoankin pitäisi muistuttaa lihaa. No sekin niin on omituista. Härkikset ja kaikki tämä, tai soijarouheet. Juttu niin. On se, että tehdään kasvisruokaa, joka näyttää ja tuntuu ja maistuu lihalta. Se on varmaan siinä, että on helpompi siirtyä siihen kasvisruokaan silloin, kun se on se perinteinen. Ja varsinkin mä luulen, että Suomessa, jossa hyvin paljon syödään niin kuin laitosruokaa, tarkoitan just päiväkotikouluina ja muuta, niin ne on heille hirveän paljon helpompaa, kun sä voit tehdä sitä samantyyppisen näköistä ruokaa soijasta kuin jauheenlihasta ja näin, että saadaan. Ja meillä on, mä olen samaa mieltä sun kanssa, että kun ajattelee jotain intialaista kasvisruokaa, niin eihän se ole mikään niin kuin kopio liharuuasta. Että meillä onneksi nykyään niitä kasvisruokaakin ruvetaan tekemään ihan niin kuin kasvisruokana ja miettimään sitä, että ei sen tarvitse olla tosiaan soijanakko tai joku tämmöinen. Että toivottavasti mennään siihen suuntaan, mutta että nämä helpottaa tosi paljon nämä uudet tuotteet esimerkiksi perheissä, jossa aika usein se teini-ikäinen siirtyy kasvissyöjäksi, niin silloin siellä sen perheen ruoanlaittajan on helpompi siirtyä ottaa sitä härkistä tai tämmöistä ja tehdä sitä samantyyppistä ruokaa kuin ennenkin. Jukka. On semmoisia hetkiä, milloin historian tutkijana alkaa oikein sormet syyhyämään, niin mä luin 100 vuotta vanhoja ensimmäisen suomalaisen kasvissyöjien yhdistyksen lehteen. Ja sitten sieltä löytyi 100 vuotta vanha juttu siitä, missä käytiin tätä ihan samaa juttua läpi ja kritisoitiin sitä, että miksi kasvisruokien pitää kopioida liharuokia. Ja kerrottiin, että miten se menee niin pitkälle, että johonkin kasvisleikkeleeseen pistetään makaronin palaa muistuttamaan luutat ja tämän tyyppistä. Että se on hämmentävää, että miten tavallaan ne kelaat on pyörinyt ja muuta. Mutta ehkä itse ainakin ajattelen niin, että se on, molemmat reitit on ihan hyviä, jos ne tavallaan avaa niitä ovia ihmisille lisätä sitä kasvispitoisen ruoan käyttöön, niin se on ihan niin kuin fine ja ok. Jos palataan tähän niin kuin maailman pelastusprojektiin tai siihen, että jos me toivomme, että elämää tällä planeetalla on, niin meidän täytyy tehdä näille hiilidioksidihommille jotakin. Ja yksi keskeinen asia, mitä meidän täytyy sille tehdä, on se, että meidän täytyy muuttaa meidän ruokavaliotamme radikaalisti ja vähentää meidän lihan syöntiä ja ennen kaikkea lihan tuotantoa niin kuin kunnolla, niin kuinka kiire meillä on? Pitääkö huomenna jo aloittaa? Olisi pitänyt aloittaa jo pitkän aikaa sitten. Mielestäni mitä pikemmin, mitä useampi ihminen niin kuin tarttuu siihen ja löytää sen oman tapansa vaikuttaa siihen, niin se on se tärkein. Se on tosi tärkeä tämä ruoka-asia, mutta mä toivon myös sitä, että siihen ruokaan ei niin kuin laitettaisi niitä kaikkia paineita, mitä tämä ilmastonmuutoksessa on. Et tuntuu siltä, että me puhumme vaan niitä, että mitä ruoka vaikuttaa, mutta että sitten aika vähän puhutaan näistä liikenteestä kuitenkin, kun ajattelee, että sähköautot periaatteessa voisi olla jo meidän käytössä, mutta ei ne vaan ole. Ja muutenkin tätä, katsoo nyt jotain tätä kauppakeskusta, niin kyllä tämän lämmittämiseen menee aika tavalla energiaa. Että,
että toivoisin semmoista kohtuullista, että ei niin kuin siihen ruokaan ja siihen mitä me ihmiset niin kuin teemme, niin ei kaikki paineet ole siinä. Että semmoista tasapuolisuutta siihen, että millä kaikilla keinoilla me voidaan tähän ilmastoon vaikuttaa. Niin onko tämä myös vähän sellainen, että niin kuin pieni ihminen, yksityinen kotitalous on helppo vähän jotenkin, se on myös helppo jotenkin syyllistää ja niin kuin panna huomio sinne ja siinä sivussa niin kuin pääsee tapahtumaan ja niin kuin valtavia jotenkin paljon isomman kertaluokan asioita. No jos nyt ajattelee, että joku suurvalta on sanoutunut irti tästä ilmastonmuutossopimuksesta. Niin onko kyllä, sellaisiakin niin suurvaltoja? Semmoisiakin ilmeisesti on, niin kyllä minusta vähän välillä tuntuu, että meihin normaaleihin tavallisiin ihmisiin ihan hirveät paineet ladataan. Laitoit lauantai-makkaraa leivälle, maailma tuhoutuu sinun takiasi. Se on osittain näin, mutta sitten taas toisaalta, jos mietitään, niin jos mietitään, miten niin yhteiskunnallisesti yhdessä tai yhteisen päätöksenteon kautta on pyritty meidän ilmastopäästöjä vähentämään, niin kuitenkin ne toimet on aika paljon keskittynyt just sinne liikenteeseen ja lämmitykseen ja energiapolitiikkaan. Et itse asiassa tämä ruokajuttu on sellainen, mikä on kyllä hyvin korostetusti ihmisen oma valinta ja tälleen. Et ei meillä oikeastaan siihen ole vielä lähdetty hirveän vahvasti. Tarjottu lisää mahdollisuuksia, okei, niin kuin, että kasvisruokavaihtoehtoja, ehkä joku kasvisruokapäivä ja tämän tyyppistä. Mutta että esimerkiksi joku lihaverokeskustelu tai muuta, niin se on hyvin alkutekijöissä, enkä tiedä, onko sillä mitään menestymisen edellytyksiä, vaikka toisaalta liikennettä verotetaan ja lämmitystä verotetaan ja kaikkea tämän tyyppistä. Että kyllähän siellä on paljon enemmän toisaalta tämän tyyppistä ohjausta. Mulla on hyvin semmoinen yksinkertainen keino, että kun suomalaiset söisi ravitsemussuositusten mukaisesti, niin me syötäisiin myös ympäristöystävällisesti, me pysyttäisiin terveinä, me ei rasitettaisi terveydenhuoltoa. Eli se olisi niin kuin se suomalaisen ihan tämmöinen peruskeino, että syödä vaan niin kuin asiantuntijat sanoo, eikä pullikoida kaikkia niitä vastaan. Että se olisi mun ratkaisu. Siis niin kuin lautasmalli. Että lautasmalli, kohtuullinen annos ruokaa. Puolet lautasesta kasviksia, sitten neljäsosa proteiinipitoista, sehän voi olla kasvisruokaa, se voi olla lihaa, mitä siinä valitsee, ja sitten neljäsosa jotain hiilihydraattipitoista. Suomessa kehottaisin syömään perunaa. Että tähänkin kun päästäisiin? Tähänkin kun päästäisiin, niin meidän kansa olisi terveempi ja me vähennettäisiin tätä ilmastokuormitusta. Joo. Ja se proteiini voi olla mielellään hyönteisproteiini. Se voi olla sitten omien näiden mieltymysten mukaan. Mutta juuri se lihamääräkin vähenee, jos sä syöt lautasmallin mukaisesti ja ravitsemussuositusten mukaisesti. Mutta ei tehdä syömisestä niinku hankalaa. Kun koitetaan säilyttää syömisessä just se asia, mistä James puhuu, siis se, tai se mitä sä oot jäänyt kaipaamaan, siis se, että on vähän niin kuin tulee se ulkopuolisuuden olo, että siitä niin kuin tavasta syödä tuleekin sitten ulos sulkeva. Että mä luulen, että sillä, että me opeteltaisiin myös sellainen syömisen tapa, että se ei ole vaan sitä, että kukin näykkii omaa ateriansa jonkun oman iPadinsa äärellä, vaan ylipäänsä, että syödään yhdessä ja mielellään tehdäänkin se ruoka yhdessä, että siitä ruoasta tulee myös sellainen niin kuin ihmisten välistä yhteyttä palveleva asia. Mä luulen, että kello on nimittäin nyt viitta vaille, että tämä alkaa olla varmaan tässä. Mä annan teille vielä niin kuin tosi lyhyet puheenvuorot itse kullekin. Otetaan nyt päinvastaisessa järjestyksessä. Jos Jukka, aloitat. No joo, kiitos. No ehkä sellainen jotenkin loppukaneetti omalta osalta, että kun näistä ravitsemussuosituksista puhuttiin, niin niissä uusimmissa ravitsemussuosituksissa Suomessakin sanotaan, että kasvisruokavalio, lakto-ovo-vegetaristinen ruokavalio ihan tosta vaan, ilman mitään sen enempää ajattelemista, ja vegaaninenkin ruokavalio ihan pienellä vaivalla, niin on täyspainoinen ja siitä saa kaiken, mitä sä tarvitset. Että niin kuin ei ole mitään sellaista terveydellistä syytä myöskään siihen, että miksi olisi pakko syödä lihaa. Että sä pärjäät kyllä kasvisruoalla oikein hyvin. Kiitoksia. Topi? Joo. Mä näen tulevaisuuden aika kirkkaana. Meillä on tapahtunut Suomessakin valtavan hienoja asioita, jos miettii sitä viime vuoden kasvisruoka-aaltoa ja
kuinka myytiin niin kuin 12 miljoonaa kiloa enemmän vihanneksia kuin edellisenä vuonna. Tosin myös lihankulutus kasvoi viime vuonna, mutta kuitenkin niin kuin suunta on oikea ja me opitaan helposti asioita. Ja, tämä ruoka- ja juomakulttuuri muuttuu ja se, että mä kiertelen pitämässä pieniä hyönteisbareja ja tarjoilen hipstereille käsityöolutta ja kivoja hyönteisruokia, niin se ei muuta sitä meidän ruokakäyttäytymistä, vaan ne on ne nimenomaan alkutuottajat, jotka sitten pystyy vaikuttamaan lopulta tähän, siihen kuluttajakäyttäytymiseen, että mitä sieltä kaupasta löytyy. Mä annan hyvän esimerkillinen henkilö, johon mä toivon, että muutkin hänen kaltaisensa näkisi saman, eli kurikkalainen sikafarmari Panu Ollikkala. Hän on toisen tai kolmannen polven sikafarmari ja on luvannut, että loppuvuoteen 2017 mennessä hän lopettaa possun kasvattamisen kokonaan ja siirtyy kasvattamaan pelkästään kotisirkkaa, jota hän on nyt 2 vuotta tehnyt pienemmässä määrin. Mutta nyt että karsinat tyhjenee possuista ja tilalle tulee sirkkala. No niin, kohta saamme... Niin, olkaa niin kuin Panu. Kurikkalaista kotisirkkaa, joo. No, mä ajattelen näin, että jos me syötäisiin, totta kai olen samaa mieltä kaikkien tämän keskustelun kanssa, että kasvissyöntiä kannattaa lisätä kaikkien ja myöskin lähiruokaa. Ja tehdä valintoja, sellaisia ruokavalintoja, että syömme ruokaa, mikä on tuotettu kestävällä tavalla ja luontoa säästävällä tavalla. Tällä tavalla me voitamme, me voimme paremmin, mutta myöskin muut ihmiset siellä kaukana, joiden kanssa meillä ei ole päivittäin tekemistä. Että kyllä me tällä tavalla pystytään vaikuttamaan sekä itseemme että muihin ihmisiin tällä planeetalla. Kiitoksia. James? Mä haluan painottaa sen, että ollaan oikeasti tarkkana siitä, että mikä fiilikset tulee, että kuunnellaan kroppaa, kun syödään jotain tiettyjä aterioita, että minkälainen olo siitä tulee, että sitä tarkkaillaan, sitä kannattaa tarkkailla tosi vahvasti. Koska kyllähän kroppa nyt sen kertoo, että mikä toimii ja mikä ei. Ja nyt itse omana esimerkkinä, että olen kokeillut jotain kasvisburgeria, mikä on täynnä vaikka on tärkkelystä tai jotain kovia rasvoja tai muuta, niin tai öljyssä uppopaistettuja bataattiranskalaisia. Ei se ole mikään terveellinen kasvisruokavaihtoehto, mutta siitä huomasin, että siitäkin tulee tosi sellainen tukkonen, semmoinen vähän niin kuin, se vähän alkaa väsyttää, niin tarkkaillaan sitä ja selvitetään, että mitkä on ne oikeasti energisoivat ruuat ja ateriat. Niin sen haluan painottaa, että nyt kun mä oon syönyt tälleen hyvin, niin mä oon ottanut uusia harrastuksia jopa, että mä aloitin salsan tanssimisen ja sehän on ihan... Voit sä näyttää vähän? Mä voin antaa ihan perusaskeleen, mutta... Sitten pitää pausa. Se on YKK, ne viikku. YKK, eli YKK, ne viikku. YKK. Kiitos. No niin, syökää ihmiset kasviksia. Syökää kasviksia, niin salsakin alkaa toimimaan. Joo. Mutta toi sun ihan hirveän niin kuin viisas neuvo pätee myös suhteessa alkoholiin, että kun kuuntele kroppaasi, että mietin, niin kuin, että jos se vielä seuraavana aamunakin tuntuu siltä, että oli hyvä idea vetää, niin sitten se oli hyvä idea. Mutta jos seuraavana aamuna ei ole se fiilis, niin sitten se oli huono idea. Noin, kyllä. Tuli vähän alkoholivalistustakin annettua. Kaisa? No, mun mielestä se, mitä ruokakeskusteluun ja tähän syömiseen tarvittaisiin, niin olisi se semmoinen sallivuus. Eli me ollaan erilaisia juuri, että meidän täytyisi saada vähän niin kuin osata kuunnella itseämme ja mitä me syömme ja mitä kunnioittaa vähän niitä perinteitä ja näin, että kaikin puolin niin annetaan ihmisille vapaus syödä mitä he haluavat, mutta ja eikä tuomita sit toisia eikä tehdä siitä semmoista riitaa, että tämä minä on parempi kuin sinä, kun minä syön näin, että tämä on mun mielestä. Ja sitten mun mielestä on tosi hienoa, että suomalaiset on uteliaita ja innostuneita, eli kokeillaan erilaisia juttuja, että sen toivoisin niin kuin jatkuvan, että olen sitä mieltä, että hyönteisruoka on meille vaihtoehto sitten, kun sitä saadaan Alepasta.
Niin sitten martatkin varmaan rupeaa tekemään hyönteisruokaohjeita, mutta niin kauan kun se on tämmöinen kallis ja sitten vaan tietyistä paikoista saatava, niin eihän se ole semmoinen vaihtoehto meille kaikille. No mutta jos kurikkalainen sikafarmari on jo ryhtymässä, niin ei kestä kauan, ei, että monta sitä vuotta varmaan saadaan Alepasta. Luojan kiitos ja kiitos Kaisa Härmällä, kiitos James Nikander, Johanna Tervo, Topi Kairenius ja Jukka Vornanen. Nyt tämä keskustelu on päättynyt ja tämä koko Luojan kiitos lavakin puretaan tästä kohta. Oikein hyvää jatkoa kaikille teille ja lukekaa Kirkko ja kaupunki ja myös verkosta kirkkojakaupunki.fi.